joo. Ah yes yes joo. Ah yes yes joo. Ah yes yes joo. Ah yes yes joo. Sä oot tarpees kauan pyörinyt jo ympyrää. Miettinyt minkä takia tänne synnytään. Maailma tyrkyttää humpuukiin, MySpaceen, Facebookiin ja YouTubeen. Ota simmut irti PC:stä ja heitä se pihalle. Tuijota TVt niin et sus tulee vihannes. Jos elämän tarkoitus on vielä arvotus, ota itses niskasta ja lopeta se palloilu. Oot Jumalan luoma, sun elämä ei oo sattumaa. Tarvit paikan missä ne opettaa raamattua. On aika kasvaa ja kypsyä ja alkaa rukoile niin et sun maitohapat putoilee. Sä tarvit pihviä, tuhtia ja Jumalan sanaa. Karkussa sitä Matti Rusama jakaa. Anna muita tulla aika ja mennä bailaa diskoon. Lähde baila karkun evankeliseen opistoon. Ah yes yes joo. Lähde baila karkun evankeliseen opistoon. Ah yes yes joo. Ah yes yes. Lähde baila karkun evankeliseen opistoon. Ah yes yes joo.